Se oli oikeastaan kruunu tämän tilanteen päälle. Kyllä oli sen jälkeenkin väkeviä aikoja, mutta se oli erityinen hetki. Kaaro Toivi oli kuollut silloin, saanut sähkiskuja ja minä sain samassa. Ja aika arkana ja tällaisena väsyneenä ihmisinä nostin ehtoollismaljen ja leipälautasen. Nostin sen seurakunnan eteen. Tämä on Kristuksen ruumis, hänen verensä uusi liitto. Ja elämme tässä. Ja nyt jos koskaan meidän tulee, sen vain muista sitä puheesta tämän osan, meidän tulee tästä eteenpäin. Meidän tulee tukea toisiamme, astua rinnakkain. Ja silloin laskeutuu katosta käsin valtava Jumalan voiman läsnäolo. Ihmisiä putoilee tuolilta alas lattialle. Täyttyä pyhällä hengellä. Joka puolelta sali alkaa huutamaan ihmisiä julkisesti, räikeitä syntejään. Rukoilkaa mun puolesta, julistakaa synnin päästö, mä hukun. Syntyi valtava hetki siinä. Me itkimme kaikki, me näimme Jumalan voiman, joka on ollut meistä riippuvainen ilmestyvän kaikkien eteen. Me näimme, mitä on Pyhän Hengen voima, kun se tulee. Tuli myös pelottava Jumalan hengen läsnäolo, siellä kaikkivaltian voima oli tunnistettavissa meidän kokouksissa. Se oli kokous, jota huudan tänä päivänä vielä. Anna Jumala vielä kerran sellainen.